käsi pystyy myöskin B-matolla. Siellä voittaja winner Petr Novak, Czech Republic, Tsekki. Ja A-matolle seuraava ottelu, Mat A, ottelu numero 193, match number 193. Julian Darius Quit, Poland, Puola, Lukas Makana Thomas, Namibia. Ja matto B, Mat B, ottelu numero 227, match number 227. Alan Chakayev, Ukraina, Ukraine, Hovhannes Bardesyan, Armenia, Armenia. Sarja 66 kiloa, category 66 kilos. Ja aivan loistavasti suomalaisittain tämä päivä on lähtenyt käyntiin. 2 herraa on käynyt matolla ja 2 kertaa suomalaisen käsi on nostettu pystyyn voiton merkiksi, joten hyvältä näyttää. Ja rumpuryhmälle iso kiitos, siellähän on oikein rumpuveijari kyllä hakkaa, vai onko niitä useampi? Juuri näin, tästä on kyse täällä. Ja nyt on hyvä hetki tosiaan käydä ulkona sitten haukkaamassa happea. Nimittäin seuraavaan suomalaisotteluun tässä menee tovi aikaa. Nimittäin ulkonahan meillä on tuo tapahtuman virallinen taukopaikka, eli Olvi Time Out-teltta Triosport ja Valtti Areenan välissä. Siellä teltassa on myynnissä makkaraa ja kylmää olutta. Kyllähän se maistuisi itsellekin, mutta ollaan nyt täällä hommissa kuitenkin. Ja muista vierailla myös tapahtumatorilla. Siellä on myynnissä painituotteita, virallisia kisavaatteita, koruja, aloe vera tuotteita ja Suomi-fanitavaraa. Ja tapahtumamme on mukana puhtaasti Paras-kampanjassa ja myös heidän standinsa löytyy tapahtumatorilta. Ja vielä aulassa on lasten leikkipaikka Mini Vantaa Cup ja se odottelee pieniä kävijöitä tuolla ihan narikan vieressä. Ja jos ei tuo pakettiauto ole vielä hiase siirtynyt, siis rekisterinumero ZEY123, niin käytkö siirtämässä sen vähän parempaan paikkaan, niin bussit pääsevät kääntymään. Kiitos. Ja käsivarsiheitto, en ole montaa tuollaista nähnyt vielä tänään, mutta se nähtiin tuolla aamatolla. Puolan Quit kuittaa siinä Namibian herran ryntäämisen, jos näin voi sanoa. Hiltus, niin älä patista porukkaa vielä pihalle. Tulee nyt just. Sillä ainakin coachit sanoo. Yes. Ja korjataanpas, täällä herrat ovat ihan yössä näköjään tai sitten innoissaan noista suomalaismenestyksestä. Nimittäin Hiltusen ottelu on aivan tuolta pikaa, joten nyt mahdollisimman nopeasti taas takaisin halliin sisälle, jos ulos ehditte menemään. Nimittäin A-matolla näemme kohta Hiltusen toisen kierroksen ottelun. Siinä on nyt sitten tämän ottelun jälkeen yksi ottelu enää välissä tuolla A-matolla. Että 10 minuuttia kenties. Nämä ovat tämmöisiä arvioita aina, koska otteluhan voi päättyä hyvinkin nopeasti, jos selätys tapahtuu. Mutta Juha Hiltunen siis aivan kohta puoliin matolle A.
En tiedä, mutta käy hiihtämään siinä kauan. Mä luulin, että se on tsekannut. Tekin voisitte tietysti katsoa. Tekin voisitte katsoa ne suomalaiset ruotsit, tuli se jotenkin merkattu. Niinpä. Mulla on ihan tarpeeksi oppia tässä. Käy erikseen sanomassa, se käy ite kattonut listaa itse. Yhtään ylimääräistä shottia tarkoittaa. Ja C-matolla ottelu päättyy. Voittaja winner Risto Marinov, Bulgaria, Bulgaria. Ja matto C, ottelu numero 261, match number 261. Valdemas Venkaitits, Lituania, Liettua, Jan Fischer, Germany, Saksa. Ja A-matolla selätys, voittaja winner Julian Darius Quit, Poland, Puola. Ja A-matolle ottelu numero 194, Mat A, match number 194, Vladimir Pogudin, Uzbekistan, Pan Cheng, China, Kiina. Ja tuon A-matolla nyt alkavan ottelun jälkeen on Juha Hiltusella jo ottelu. Ja D-matolla ottelu päättyy. Siellä voittaja winner Jonas Triantafylidis, Chris Kreikka, winner. Ja sitten D-matolle Matt D, ottelu numero 295, match number 295. Artur Shahinian, Armenia, Vladimir Gegeshidze, Georgia, Georgia. Sarja 84 kiloa, category 84 kilos. Eli A-matolla nyt käytävän ottelun jälkeen on Suomen Juha Hiltusen ottelu, toisen kierroksen ottelu nimittäin, ja Hiltuselle tulee vastaan Kirgistanin Begaliev aivan tuota pikaa. Ja juuri sain tietää tuossa, että Välimäen seuraava vastustaja on sitten tuossa myöhemmin tänään niin Bulgarian mies. Ja Haapamäellä hän on vasta ensimmäinen ottelu. Hän pääsi tuosta suoraan nyt sitten, ei tarvinnut siis ensimmäisellä kierroksella otella. Lääkäritarkastukseen ja punnitukseen.
Ja tosiaan rumpuporukallekin tietoa, että kohta tuossa aamatolla on taas aika hakata karvasia kämmeniä siihen rumpusoittimeen. Ja niistä viuhkistakin lähtee ihan mukava ääni, kun niitä ruvetaan kohta vähän takomaan tuossa, kun tulee suomalaisväriä matolle. Tänään siis painijoita kaiken kaikkiaan 149. Nähdään tuolla matoilla 62 eri maasta. Today we'll see 149 wrestlers from 62 different countries. Ja B-matolla ottelu päättyy. Voittaja winner Alan Dakayev, Ukraina, Ukraine. Ja sitten tähän B-matolle jatkamme Mat B. Ottelu numero 228, match number 228. Rustem Emir Amatei, Belarus, Valko-Venäjä, Yevgeni Pentorets, Greece, Kreikka. Ja sarja on 66 kiloa, category 66 kilos. Valko-Venäjä
Eli ottelu painittiinkin. Seuraavaksi Matt B, ottelu numero 229. Match number 229. Vitali Rahimov, Azerbaijan, Richard Rigo, Slovakia. Siis Matto B:lle. Jaha, mitäs rumpuporukalle kuuluu tähän aikaan? Onko rumpuporukka jo hereillä siellä? No niin, sieltä kuuluu vastaus, hyvä. Eli 30 sekuntia ja sen jälkeen saa sitten hakata ja kannustaa ja C-matolla ottelu päättyy. Siellä voittaja winner Jan Fischer, Germany, Saksa. Ja C-matolle seuraava ottelu, match C, ottelu numero 262, match number 262. Viktor Lorinc, Unkari, Ruslan Ramilov, Uzbekistan. Ja sarja 84 kiloa, kategori 84 kilos. Ja vielä videotarkastusta tuolla A-matolla. Katsotaan tuo edellinen tilanne vielä videolta. Niin, siellä on vielä mattovuoro painimatta tuo 30 sekuntia, mutta sitä ennen katsotaan, onko siellä tullut jo sitten pisteitä. Punainen sitä vaatista tarkistusta, eli Uzbekistanin valmennus. Annettiinko varoitus vai kakkonen? Niin. Ja vielä sieltä videolta katsotaan tuolla A-matolla. Ja nyt näytetään varoitusta punaiselle ja 2 siniselle. Mikä siellä nyt menee? Piste siniselle joka tapauksessa. Niin, se tuli tietysti tuosta. No katsotaan, 3-0 tilanne. Eli 3-0 pisteet tuolla A-matolla. Siitä tuli siis lisäpiste, kun punainen valmentaja halusi videotarkistuksen heittämällä tuon Angry Birdsin tuonne matolle ja aihetta korjaamisiin ei ollut, joten siitä hyvitys sitten siniselle painijalle 1 lisäpiste. Ja näin ottelu päättyy A-matolla. Voittaja, winner, Pan Cheng, China, Kiina. Ja nyt, hyvät ystävät, nimittäin matto A, Matt A, ottelu numero 195, match number 195. Kanatbek Begaliev, Kirgistan, Juha Hiltunen, Suomi, Finland, siis matto A:lle.
No niin, siellä A-matolla. A-matolla ollaan valmiina. Suomen Juha Hiltunen sinisessä trikoossa. Hänellä vastassaan punatrikoinen Begaliev Kirgistanista. Ja siellä ollaan nyt kovasti hermostuneita jo heti alussa. Ja D-matolla ottelu päättyy. Voittaja winner Vladimir Gegesice, Georgia, Georgia. Ja D-matolle ottelu numero 296, Matt D, match number 296. Andrian Mokanu, Moldova. Ergis Mirukai, Albania, Albania. Ja näin 1,5 minuuttia oteltu pystystä. Hiltusella on siniset trikoot, joten hän menee alle, koska pisteitä ei ole. Ja punainen Kirgisian mies siihen päälle. Ja nyt Juhalle kannustusta 30 sekuntia. Samaan aikaan B-matolla ottelu päättyy. Voittaja winner Vitali Rahimov, Azerbaidžan. Ja B-matolle ottelu numero 230, match number 230. Islam Beka Albiev, Russian, Venäjä, Tiziano Corriga, Italy, Italia. Ja nyt tiukka puolustus, Juha ei lähde mihinkään. Nytkään ei lähde, väkisin lähtee näköjään. Ja näin käy, että Kirgisian mies saa vyörytyksen. Haki tuollaista nostoa ja käänsi siitä nopean vyörytyksen ja voittaa jakson. Mutta ei mitään hätää. Ensimmäinen jakso vasta oteltu. No niin, tsemppiä Hiltuselle tuonne A-matolle nyt. Käsiä yhteen saman tien. Toinen jakso valmiina käynnistymään. Ja rintakäät vastakkain, pilli suuhun ja ottelu käyntiin. Hyvä horjautus siinä Hiltuselta äsken. Leveä ylärokka. Ja nyt siellä huomautetaanko siellä molempia.
molempia painijoita. Ja minuutin verran oteltu Amatolla, ei pisteitä vielä. Ja näin 1,5 minuuttia oteltu. Nyt ei pisteitä, joten toisella jaksolla sininen painija alle, päälle ja punainen painija alle. Eli Hiltunen päälle ja nyt olisi pakko tehdä. Yksikin piste riittää Juhalle tässä jaksovoittoon Amatolle. Nyt käsiä yhteen, hyvä yleisö. Hiltunen päällä. Ja mitä siellä nyt pyöritään? Hiltunen ottaa happea, no se on hyvä asia. Täytyy muistaa hengittää samalla. Ja näin Hiltunen päälle. Ja kyllä siellä nyt kovasti punainen siellä meinaa karata alta pois, eikö niin? Nyt pitää ottaa ote kiinni. Ja yrittää karata sieltä Kirgisian mies. Hiltunen päällä, nyt käsiä yhteen. Yksikin piste riittäisi. Nyt Hiltuselle kannustusta. Ja C-matolla ottelu päättyy. Voittaja winner Viktor Lorinc, Unkari. Ja C-matolle ottelu numero 263, match number 263. Ara Abrahamian, Sweden, Ruotsi, Theodoros Tunusidis, Greece, Kreikka. Ja A-matolla ottelu päättyy, niin vaan käy, että voittaja winner Kanatbek Begaliev, Kirgistan, ja hän jatkaa tässä eteenpäin. Ja matto A:lla jatkamme Mat A, ottelu numero 196, match number 196. Daniel Janesic, Croatian, Kroatia, Atakan Yüksel, Turkey, Turkki. Ei siinä Hiltunen saanut mitään, kyllä hyvin puolusti Kirgistanin mies. Tuossa C-matolla kaksi tukholmalaista ottelee vastakkain. Toinen on tosi ruotsalainen ja toinen kreikkalainen. Mutta miehet asustelevat ja harjoittelevat Tukholmassa. Ja B-matolla ottelu päättyy. Voittaja winner Islambek Albiev,
Russian Venäjä. Ja matto B, Mat B, ottelu numero 231, match number 231. Tonimir Sokol, Croatian, Kroatia, Revas Laski, Georgia, Georgia. Ja D-matolla ottelu päättyy. Voittaja winner Andrea Mocanu, Moldova. Ja D-matolle ottelu numero 297, match number 297. Janarbek Kenjejev, Kirgistan, Rafael Samurgachev, Montenegro. Sarja 84 kiloa, category 84 kilos. Ja tässä 84 sarjassahan meillä on olympiapaikka. Rami Hietaniemihan sen hankki tuossa aikaisemmin MM-kisojen pronssimitalillaan. Ja Ramikin on varmasti nähty täällä hallilla pyöriskelemässä ja nautiskelemassa ja valmistautumassa ja reenaamassa ennen kaikkea. Ja videolta katsellaan tässä C-matolla samaan aikaan. A-matolla ottelu päättyy. Siellä voittaja winner Atakan Yüksel, Turkey, Turkki. Ja A-matto Matt A, ottelu numero 197, match number 197. Istvan Kozak, Hungary, Unkari, Lisod Aripov, Uzbekistan.
Ja 60 kiloa sarja category 60 kilos. Ja C-matolla ottelu päättyy. Winner Ara Abrahamian, Sweden, Ruotsi. Ja C-matolla jatkamme match C-ottelu numero 264. Match number 264. Ioannis Artsomanidis, Greece, Kreikka, Alexander Kotsiasnikivi, Ukraine, Ukraina. Ja sarja on 120 kiloa, category 120 kilos, freestyle, eli vapaa painia tuohon C-matolle. Eli jos siellä joku nyt ottaa jaloista yhtäkkiä C-matolla, niin se kuuluu lajin luonteeseen, toisin kuin näillä muilla matoilla tällä hetkellä. Ja B-matolla ottelu päättyy. Voittaja winner Revaslaski, Georgia, Georgia. Ja B-matolle seuraava ottelu, match B-ottelu numero 232, match number 232. Paul Antonio Sobrado Nunta, Peru, Navor Stefanek, Serbia. Ja sarja 60 kiloa, category 60 kilos. Eli C-matolla vapaa painia, muilla matoilla kreikkalais-roomalaista painia. Freestyle on match C, and Greco-Roman on A, B, and D match. Ja yleisölle tiedoksi, että noin puolisen tuntia menee, niin sitten Haapamäki astuu matolle A. Siis Jani Haapamäen ottelu on noin puolen tunnin kuluttua matolla A. Ja komea kravaatti tässä B-matolla. Stefanek tasoittaa tilit. Oli häviöillä 3-0, mutta sai kolmosen siitä ja vyöryttää päälle sitten pari pinnaa. Ja nyt clinch-ote tuossa C-matolla. Se lähti jalasta ja tuotti pisteen vapaapainin puolella. Ja siitä jaksovoitto ukrainalaiselle.
Ja ristivyösidonta oli hetken aikaa tuolla D-matolla kiinni, mutta se purettiin. Ja takavyönostoa A-matolla, siitä heittoa ulos ja ulos heitosta tulee piste. Siinä ei auta, vaikka passaus tapahtuisikin. Jos se tapahtuu maton ulkopuolella, siitä ei tule passauspisteitä. Ja maton aloittelu päättyi. Winner Dilshod Aripov, Uzbekistan. Ja mattoa alla jatkamme ottelu numero 198, match number 198. Michal Novak, Czech Republic, Tsekki. Damian Michael Archu, Great Britain, Iso-Britannia. Ja sitten tuolla D-matolla päättyi äsken ottelu. Siellä voittaja, winner Janarbek Kenjejev, Kirgistan. Ja D-matolle seuraava ottelu numero 298, match number 298. Pedro Jacinto Garcia Perez, Espanja Spain, Erik Aps, Estonia, Viro. Sarja 84 kiloa, category 84 kilos. Ja C-matolla tapahtui. Ottelu päättyi. Voittaja winner Alexander Kotsiasnikivi, Ukraine, Ukraina. Ja C-matolla jatkamme ottelu numero 265, match number 265. Bartolomiew Vladislav Barnicki, Poland, Puola, Bozicar Ristomir Bojanicev, Bulgaria, Bulgaria. Sarja 120 kiloa, category 120 kilos, freestyle, eli vapaa painia edelleen tässä C-matolla. Ja B-matolla ottelu päättyy. Winner Davor Stefanek, Serbia. Ja B-matolle seuraava ottelu, match B, match number 233. Frunze, Haruto Nujan, Sweden, Ruotsi, Manuel Alejandro Lopez Salguero, Mexico. Ja sarja 60 kiloa, category 60 kilos. Eli tuolla A-matolla näemme tuossa 20 minuutin päästä Jani Haapamäen. Siellä on
tämän ottelun käynnissä olevan ottelun jälkeen 2 ottelua välissä ja sitten on Jani Haapamäen ottelu matolla A. Ja A-matolla ottelu päättyy. Siellä voittaja winner Michal Novak, Czech Republic, Tsekki. Ja A-matolle ottelu numero 199, match number 199. Ruslan Tiumbenbajev, Kirgistan Stig Arne Berg, Norway, Norja. Sarja 60 kiloa, category 60 kilos. Ja tässä 60-kiloisissahan Suomella on jo maapaikka. Sen hankki Matti Kettunen tuossa jokunen viikko takaperin. Ja sen takia meillä ei täällä nyt ole 60-kiloisissa omaa edustajaa mukana. Ja komeasti nostaa clean-otteen jälkeen tuosta jalasta tässä C-matolla sininen painija eli Bulgarian Boyarchev ja voittaa jakson. Eli A-matolla 2 ottelua ja sitten pääsee Haapamäki matolle. Ja D-matolla ottelu päättyi voittaja winner Erik Aps, Estonia, Viro. Ja matto D, Matt D, ottelu numero 299, match number 299. Georgi Sosumkov, Moldova, Moldova, Rajev, Tomar, Intia. Ja sarja on 120 kiloa, category 120 kilos. Ja tyyli on vapaa paini freestyle. Eli nyt vapaa painia matoilla C ja D ja kreikkalais-roomalaista painia matoilla A ja B. Ja B-matolla ottelu päättyy. Voittaja winner Frontse Harutinian, Sweden, Ruotsi. Ja matto B:llä jatkamme Matt B ottelu numero 234, match number 234. Vincenzo Macri, Italy, Italia, Istvan Levai, Slovakia, Slovakia. Ja sarja 60 kiloa, category 60 kilos. Ja C-matolla ottelu päättyy. Voittaja winner Božidar Bojachev, Bulgaria, Bulgaria. Ja matto C:llä jatkamme Matt C, ottelu numero 266, match number 266. Kong Ying Nam, Korea,
Ruslan Basiev, Armenia. Ja sarja 120 kiloa, vapaa paini, category 120 kilos, freestyle. Ja aamatolla Norjan Berg ottaa ensimmäisen jaksovoiton puolustuspisteellä. Komeasti nostaa takavyöstä ja pystyy heittämään vielä ihan siltatilanteeseen asti tässä B-matolla. Ja heittäjänä oli Slovakian Levaj. Ja videotarkistusta pyydetään aamatolla Norjan puolelta. Mitä hän näyttää, että siinä olisi jalkaa käytetty. Ja D-matolla clinch-ote, kun on vapaa-paini, niin se lähtee jaloista ja siitä piste. Ja näin tuo tarkistuspyyntö oli aiheellinen tuolla aamatolla ja sen takia Norjan Bergiä hyvitetään siitä nyt pisteellä. Ja selätys on lähellä tässä B-matolla. Katsotaan, miten siinä Italian Makrille käy. Pääsi pois. Notkea kaveri. Ja A-matolla ottelu päättyy. Voittaja, winner Stig-Andre Berg, Norway, Norja. Ja Matto Aamet, ottelu numero 200, match number 200. Vladimiros Matias, Chris Kreikka, Albert Pachumuyan, Acharayan, Espanja, Spain. Ja nyt A-matolle tultavan ottelun jälkeen on sitten Jani Haapamäen ottelu, eli
A-maton suuntaan. Kannattaa jo pikkuhiljaa kääntää katseita. Ja Janihan on meidän oma Euroopan mestarimme, joten odotukset tietysti ovat korkealla. Tietysti Janilla itsellään, mutta myös varmasti yleisöllä ja muilla paini-ihmisillä. Ja matto B:llä ottelu päättyy. Winner Istvan Levay on Matt B. And Matt B. Seuraava ottelu, match number 235, 235. Bo Erik Joakim Fagerlund, Sweden, Ruotsi, Alberto Ramon Mendieta Fuentes, Nicaragua. Sarja 55 kiloa. Category 55 kilos. Ja tällä hetkellä matolla B on kilpailujen kevyimmät ottelijat, eli 55-kiloiset, ja sitten C-matolla sitten kaikkein raskaimmat, eli 120-kiloiset, näin vierekkäin. Ja C-matolla ottelu päättyy. Voittaja winner Kung Jin Nam, Korea. Ja C-matolle seuraava ottelu 267, match number 267. Ajal Lazarev, Kirgistan, Antoine Braga Abo Yaude, Brasilia. Ja sarja 120 kiloa, category 120 kilos. Freestyle eli vapaa painia tuossa C-matolla. C- ja D-matoilla siis raskas sarja vapaa-painin osalta ja sitten kevyempiä miehiä on sitten näillä A- ja B-matoilla. Ja näin D-matolla ottelu päättyy. Voittaja winner Rajev Tomar,
Intia. Intiahan saavutti eilen yhden maapaikan 74-kiloisissa. Ja sitten Matto D:llä jatkamme Matt D, ottelu numero 300, match number 300. Rares, Daniel Cintoan, Romania, Ragnar Kasik, Estonia, Viro. Ja B-matolla ottelu päättyy. Winner Bo Erik Joakim Fagerlund, Sweden, Ruotsi. Ja B-matolle ottelu numero 236, match number 236. Vigar Ragimov, Ukraine, Ukraina, Marat Karishalov, Kazakstan. Ja sarja 55 kiloa, category 55 kilos. Ja näin aamatolla ottelu päättyy. Voittaja, winner Vladimiros Matias Chris Kreikka. Ja nyt, hyvät ystävät, aamatolle ottelu numero 201, match number 201. Jani Haapamäki, Suomi, Finland. Ja hänellä vastassaan Anar Tseinalov, Estonia, Viro.
No niin, siellä on Jani Haapamäki Amatolla punaisessa trikoossa valmiina ensimmäiseen haasteeseen täällä tänään lauantaina Vantaalla. Ja näin ottelu alkoi Amatolla Jani Haapamäki punaisessa trikoossa ja Viron Zeinalov sinisessä. Ja B-matolla ottelu päättyy. B-matolla voittaja winner Marat Karishalov, Kazakstan. Korjataan voittaja Ukrainan Ragimov, winner Vigar Ragimov, Ukraina, Ukraine. Ja näin C-matolla ottelu päättyy. Voittaja winner Antoine Abou Yaude, Brasilia. Ja C-matolle seuraava ottelu numero 268, match number 268. Ilya Safran, Israel, Christophe René, Marcel Guénot, France, Ranska. Sarja 74 kiloa, category 74 kilos. Jani kyttää mattoa, kun se on niin hyvä matto, sitten kuivana pääsee mattoon. Ja Haapamäki on matolla puolitoista minuuttia oteltu. Jani nyt lähtee, 30 sekuntia aikaa nostaa miestä seinälle. Jani Haapamäki päälle matolla 30 sekuntia. Nyt käsiä yhteen yleisö. Käsiä yhteen. Janille kannustusta matolla Molemmia huomautettu. Ja nyt siellä sininen karkaa, aivan oikein. Juuri näin, se on selvä, aivan oikein. Varoitusta esitetään matolta Zeinaloville ja kyllä sieltä ja pisteitä Haapamäelle siihen päälle. Aivan oikein tuo tilanne meni. Ja Jani on päällä, katsotaan vieläkö lähtee hakemaan jotain liikettäkin. Alhaalta nostoa, Zeinalov puolustaa ja miehet pystyy. 2-0 Haapamäki johtaa. Ja runsaat 10 sekuntia jaksoa jäljellä. Ja D-matolla ottelu päättyy. Siellä voittaja winner Ragnar Kasik, Estonia, Viro. Ja näin samaan aikaan jakso päättyi ja Amatolla sen voitti Jani Haapamäki, ensimmäinen jakso siis. Mutta Matto D, Matt D, ottelu numero 301, match number 301. Se voitti espanjalainen katso. Kyllä, tää painettiin äsken. Oletko varma? Oletko ihan varma? Meneekö siitä lähtee? Mikä se on alkaa? Kyllä se mun mielestä oli. Matt D, ottelu numero 302, match number 302. Adem Digovic, South Africa, Etelä-Afrikka, Fajon Baro, Albania. Ei kuulu
Ja Viron Zeinalovia huomautetaan aamatolla. Jani tekee hyvin hommia tuolla pystyssä. Saa Zeinalovin vähän liikkeelle ja ehkä puolustuskannallekin samalla. Ja edelleenkin siellä Haapamäki painaa päälle. Eikä sieltä mitään näytä tulevan. Ja nyt Haapamäki alla aamatolla. Ei pistettäkään nyt Zeinaloville, niin Haapamäki voittaa tämän jakson. Ja koko ottelun. Nyt tiukka puolustus Janille, käsiä yhteen. Hyvä yleisö. Jani alla. Nostoa hakee Zeinalov. Haapamäellä puolustus valmiina ja hereillä. Ja vaihtaa kravaattiin. Ja näin Viron Zeinalov vie viime sekunneilla kravaatista ja siitä 2 pistettä ja jaksovoitto. Jaksovoitot 1-1. Ja Matto D:llä ottelu päättyy, voittaja winner Adem Digovic, South Africa, Etelä-Afrikka. Ja Matto D:llä jatkamme Matt D. Ottelu numero 303, match number 303. Alexander Jose Brazon Bravo, Venezuela. Dmitro Piskov, Ukraina, Ukraine. Ja sarja 74 kiloa, category 74 kilos. Ja C-matolla ottelu päättyi. Winner Christophe Guénot, France, Ranska. Ja näin C-matolle ottelu numero 269, match number 269. Javor Dimitri Janakiev, Bulgaria, Bulgaria. Henri Välimäki, Suomi, Finland, siis C-matolle juurikin nyt. Ja komea heitto B-matolla. Potkii niitä jalkoja, että jaksaisi jotenkin mennä. Se on hirveetä painia silloin. Aika täyttyy kuitenkin ja näin jaksovoitto. C-matolla on toi Välimäki vastaan. Ai hitto. Ja nyt C-matolla suomalaisväriä Henri Välimäki. Ja samaan aikaan sitten tuolla A-matolla Jani Haapamäki valitsee itsensä päälle. Nyt on pakko tehdä Jani, nyt kannustusta, käsiä yhteen. Näytä niille Nilkki nyt, mistä sut on tehty. Nyt Jani, nyt lähtee. A-matolla tiukka paikka. Pakko tehdä. Yksikin piste riittää. Ja nosto hakee. Ja sieltä askeleella lähtee. Ja tulee pisteitä. Tulee 3. Ja näin tulee takavyöstä 3 pistettä. Ja joku kehtasi epäillä, että näinköhän Jani vielä
löytää voimia tuohon liikkeeseen. Vielä tuli lopussa vähän tuohon ylimääräistä. Sormi silmään, se oli vahinko, että... Hei, katso, se näyttää läpi. Hitto tökkää sormiin silmään. Ihan täysin loppu. Se oli voitto. Ja ottelu päättyy voittaja Winner Jani Haapamäki, Suomi-Finland. Ja samaan aikaan D-matolla ottelu päättyy. Siellä voittaja winner Dmitro Piskov, Ukraina, Ukraine. Ja A-matolle seuraava ottelu. Next match on mat A. Ottelu numero 202, match number 202. Dang Tie Doi, Vietnam. Vietnam, Thomas Andres Rönningen, Norway, Norja. Ja sitten D-matolle seuraava ottelu, mat D, ottelu numero 304, match number 304. Alexander Kazakevich, Lituania, Liettua. Dobran Jailimov, Turkmenistan, sarja 74 kiloa, category 74 kilos. Ja nyt Välimäki pitää puolustaa C-matolla. Älkää unohtako, Henri Välimäki sinisessä alla. Hakee nostoa, Henri. Hakee nostoa, liiku. Juuri näin, pyöri ja liiku. Pyöri, Henri, hyvä puolustus, loistavaa. Ja vielä tarkkana, vielä ei lähde. Ja näin Välimäki. Ja loistavasti Välimäki puolustaa siinä loppuun asti. Oli nimittäin erittäin vahvan näköisiä yrityksiä siinä Bulgarian Janakiefiltä. Mutta Henri Välimäki, suomalainen härkä, näytti, että ei anneta ilmaisia pisteitä, eikä niitä pyydelläkään, ja B-matolla ottelu päättyy. Voittaja winner Dilshod Aripov, Uzbekistan. Ja B-matolle seuraava ottelu numero 238, match number 238. Stig-Andre Berg, Norway, Norja, Vladimiros Matias, Greece, Kreikka. Ja sarja 60 kiloa, category 60 kilos. Ja näin taas C-maton ottelu jatkuu. Toinen jakso käynnissä. Suomen Henri Välimäki sinisessä trikoossaan ja Bulgarien Janakiev punaisessa trikoossa. Ja Välimäki C-matolla, hyvä käsiveto siinä, pieni nyppäys. Ensimmäisen jaksonhan Henri voitti, nyt on toinen jakso käynnissä C-matolla. Saattaa olla, että Henri satsaa tuohon mattopainiosuuteen. Ja muutama sekunti ja sitten on pystypainiosuus takana, näin. Ja nyt Henri Välimäki päälle C-matolla. Yksikin piste riittää jaksovoittoon ja otteluvoittoon, Henri. Yksikin piste riittää, nyt lähtee. Ja käsiä yhteen, nyt käsiä yhteen yleisö. Käsiä yhteen yleisö, Henri Välimäki, 1 piste riittää. Väkisin nosta vaan, kyllä lähtee. Terävä lähtö siihen. Ja vielä sieltä vaan, matolta ulospäin. Ja sieltä vielä pyörätään! Ja sieltähän mies pyörättää komeasti ympäri viimeiset sekunnit, Henri.
Ja näin ottelu päättyy. Voittaja Henri Välimäki, Suomi-Finland. Näin kättä pystyyn. Loistavaa. Kerta kaikkiaan upea suoritus Henriltä. Etenkin tuo vyörytys tuossa näytti jo, että ote ei ole tiukka eikä mies ole korkealla, mutta teknisesti oikein ajoitettu suoritus ja hyvällä ponnistuksella. Siitä on hyvä lähteä jatkamaan. Ja C-matolla jatkamme, matto C. Ottelu numero 270, match number 270. Besiki Saldadze, Uzbekistan, Bing Chuang Wang, China, Kiina. Ja sarja on 74 kiloa, category 74 kilos. Ja tiukka kravaatti tässä Norjanbergillä. Oli siinä selätyskin varmasti aika lähellä. Ja komea takavyö aamatolla. Sen esitteli Rönningen Norjasta. Ja ottelu päättyy aamatolla. Siellä voittaja winner Thomas Rönningen, Norway, Norja. Ja aamatolle seuraava ottelu, Mat A, match number 203. Eli ottelu numero 203. Alexander Kosniaskivi, Ukraine, Ukraina, Bozitar Boyachev, Bulgaria, Bulgaria. Sarja 120 kiloa, category 120 kilos, freestyle eli vapaa painia aamatolla. Ja D-matolla ottelu päättyy. Siellä voittaja winner Alexander Kasakevich, Lituania, Liettua. Ja matto D:lle seuraava ottelu, ottelu numero 305, match number 305. Jonas Bossert, Switzerland, Sveitsi, Edgar Babajan, Poland, Puola. Sarja 74 kiloa, category 74 kilos. Ja aamatolle Mat A, Alexander Kosniaskiv, Ukraina, Ukraine. Kosniaskivi, Ukraina, Ukraine, Mat A. Ja B-matolla ottelu päättyy. Voittaja, winner Stig Arneberg, Norway, Norja. Ja B-matolle seuraava ottelu Mat B, match number 239. Revas Laski, Georgia, Georgia, Davor Stefanek, Serbia, Serbia.
Ja tässä kun katsomme yleisölle tiedoksi, että Haapamäen seuraava vastustaja näyttäisi olevan Norjan Rönningen. Thomas Rönningen on Haapamäellä seuraavaksi vastassa, mutta emme vielä tarkasti tiedä. Ainakaan meillä ei ole sen enempää tietoa. Se voitti Rönningen juuri Ja kun tuosta listoja katselemme ottelujärjestystä, niin Henri Mälimäen seuraava vastustaja on Ranskan Geno sitten jossain vaiheessa. Vielä emme tarkasti tiedä milloin. Ja Angry Birds lentää taas tuonne matolle C-matolla. Ja se tarkoittaa, että videotarkistuspyyntöä halutaan tässä katsoa edeltävä tilanne vielä videolta. Tässähän pystyy nyt yleisökin aina sitten seuraamaan sen tuolta näyttöruudulta tuon kyseisen maton yläpuolelta. Ja näin C-matolla ottelu päättyy. C-matolla voittaja winner Bingchuan Wang, China, Kiina. Näin. Ja C-matolle ottelu numero 271, match number 271. Florian Markl, Austria, Itävalta, Peter Novak, Czech Republic, Tsekki.
Ja Matto A:lla ottelu päättyy voittaja winner Alexander Kostiastniki, Ukraina, Ukraine. Ja A-Matolle ottelu numero 204, match number 204. Kong Ying Nam, Korea, Antoine Braga Abou Yaude, Brasilia. Ja sarja 120 kiloa, category 120 kilos, freestyle eli vapaa painia A-Matolle. Ja D-matolla ottelu päättyy, voittaja winner Edgar Babayan, Poland, Puola. Ja matto D, Matt D, ottelu numero 306, match number 306. Ionel Puskasu, Romania, Ioannis Triantafylidis, Kreikka, Greece. Ja sarja 74 kiloa, category 74 kilos. Yes. Antoine Braga Abou Yaude, Brazil, please, mat A. Antoine Braga Abou Yaude, Brazil, mat A. Ja yleisölle kerrottakoon tässä välissä, että Jani Haapamäki nähdään kohta. Katsotaan nyt vielä ilmeisesti Matto A:lla. Ottelunumerolla 207. Siinä on nyt välissä tämän käynnissä olevan A-maton ottelun jälkeen 2 ottelua ja sitten olisi vuodossa tuo ottelu numero 207, jossa Jani Haapamäki kohtaa Norjan Rönningenin.
Ja näin B-matolla kiihkeä, tiukka kamppailu päättyy. Ja häviäminen on joskus tuskallista, niin kuin näemme B-matolla. Voittaminen on sen sijaan mukavaa. Voittaja, winner, Revas Laski, Georgia, Georgia. Ja B-matolle seuraava ottelu. Mat B, ottelu numero 240, match number 240. Frontse Hurutinian, Sweden, Ruotsi, Istvan Levai, Slovakia, Slovakia. Ja C-matolla ottelu päättyi. Voittaja, winner Petr Novak, Czech Republic, Tsekki. Ja C-matolle seuraava ottelu, match number 272. Yoginder Singh, India, Kemal Karabache, Georgia, Georgia. Ja sarja 55 kiloa, category 55 kilos. Eli siis ottelu numero 207 tuossa kohta. Näemme tuossa matolla A ja siellä sitten Jani Haapamäki. Nyt käynnissä olevan ottelun jälkeen on 2 ottelua välissä ja sitten on Jani Haapamäen ottelu A-matolla. Eli tuollainen runsaat parikymmentä minuuttia kuvittelisin, niin on tuossa. Sitten näemme Jani Haapamäen A-matolla. Ja itse asiassa voi olla, että aika lailla samaan aikaan näemme 2 suomalaisottelua, nimittäin tuonne D-matolle sitten tulee Välimäen ottelu kyseisen ottelun jälkeen, joka nyt tuolla D-matolla on, niin sen jälkeen on 2 matsia välissä ja sitten Välimäki hyppää matolle tuolla D-matolla ja A-matolla on se tilanne, että siellä Haapamäki suurin piirtein samoihin aikoihin nyt sitten matolle. Totta kai riippuu kuinka pitkiä otteluita tässä välissä on, mutta ottelumäärä on suunnilleen sama. Kestostahan emme vielä tiedä. Ja matto A:lla ottelu päättyy.
Siellä voittaja winner Kong-in Nam, Korea. Ja A-matolle seuraava ottelu, match number 205. Rajev Tomar, Intia, Rares Daniel Chinton, Romania. Ja D-matolla ottelu päättyy. Voittaja winner Ionel Puskasu, Romania. Ja matto D, Matt D, ottelu numero 307, match number 307. Seihin Chaidov, Germany, Saksa, Arsen Eraljev, Kirgistan. Ja sarja 55 kiloa, category 55 kilos.